Aika tyhjältä näyttää. Joo, näköjään. Joo, siellä on yksi. Se oli joku meidän omaa ketään joku sitä. Joo, no, tästä näkyy vähän. Kato sä nyt toistaiseksi tätä purtaankoa, että täältä ei tule ylös ketään. Mutta kato, hei. Ihan turha yrittää mennä tuo pihalla yksi. Ihan turha yrittää mennä tästä alas. Yksi äijä jää katsoa tätä ja sit pusketaan tosta keskeltä niinku porukalle. Pusketaan tosta keskeltä porukas, kato yläkerta on nyt tyhjä. Siellä on siellä pihalla tota toi väkeä. Yksi kaveri jää katsoa tätä portaikkoa, ettei tuottu meidän selkään ketään. Tää on tyhjä tää yläkerta, pusketaan tosta keskiportaikosta vaan koko porukalla. Hei Risto. Meillä on yksi äijä täällä kattoo tätä. Pusketaan koko porukalla tosta keskiportaikosta vaan. Siellä on yksi sieltä on kontin takaa, mutta se on yksi, joka ei puolustu. Saa halkaa. Niin. Joo, hyvä. Hei, mene sä kattomaan tuota päätyportaikkoa silleen, että sieltä ei tuu meidän selkää ketään. Yes. Sitten kun edes tippuu äijin, niin toka on, että menee eteenpäin. Yksi pois. Sori. Joo, tuuman pois. Sori, mä en huomannut, että tipuit. Mä kuulin, että joku huusi, mutta mä en ollut varma, oliko se sää. Joo. Osuma! Hyvä oli, hain naati. Tippunut. Pelatkaa vaan. Meet porukan mukavaa. Joo, hyvä, kato. Mä sain sieltä kaksi sieltä keskeltä. Mä sain äijät 12 keskeltä. Osuma. Tippunut. Joo, se on viimeinen lippu. Mä otin toinen toisen, että on kaveri.